Joo, nyt meillä on ensimmäinen joulukuun kunniaksi Johanna Tukiainen haastattelussa Massaradiossa lauantaina. Pitää olkaa valmistella. Toi on muuten vihreä toi näyttö, kattokaa se. Hienon näköinen. Joten kannattaa tulla kuuntelemaan. Kello on kuulkaas taas varttia 12 tossa. Ja pitää laittaa puhelimet latautumaan ja näin poispäin. Tää pitää pientä ääntä tuolla latolla, mä en tiedä mistä johtuu. Ja silleen, että tosiaankin alkaa valmistelemaan lauantain lähetystä. Tehän tässä mukaan tässä kohtaa auta. Mees nyt, joten palataan taas. Ei mulla tässä kohtaa muuta.